ollaan päätetty, että me asutaan siis maalla ja kaikin keinoin houkutellaan ihmisiä tulemaan ja palaamaan myös tänne, niin oikeastaan se on yksi motivaattori, että kun kehittää toimintaa ja tapahtumia ja palveluita ja niitä ihmiset tulee ja käyttää ja näkee siis maaseudun mahdollisuuksia, niin kyllä se ainakin minua henkilökohtaisesti kovasti motivoi.